Tässä on nyt tullut nettikaravaania selailtua aika paljon päivittäin jo pitkän aikaa. Muutaman kuukauden jo. Varmaan 3 kuukautta, 4 kuukautta. Ja hakuvahdit siellä pimputtaa jatkuvasti. Joka päivä tulee useampi uusi auto sinne myyntiin. Aika paljon noita itse tehtyä sinne suurimmakseen osakseen tulee. Ja on siellä muutamia varteen otettavia asuntoautojakin, mutta mä olen nyt itse asiassa ajelemassa Tampereelle 300 kilometriä. Menen kattoo yhtä Hymeriä. Ja hyvin mielenkiintoisia aikoja eletään, että en tiedä minkä sitä nyt sit ostais. Mitään semmoista superhyvää kun ei oo tullut. Et kaikki on vähän semmosia, että voishan toi ihan hyvä olla. Ja sisustat on ihan kivoja ja tälleen, ei siinä mitään. Mutta kun sen pitäisi olla Hymeri. Noi on jotain LMCitä ja Detlefsejä sitten. Ja sit kun sen pitäisi vielä olla hyvä ja halpakin, niin se on vähän semmonen yhtälö, että joutuu vähän aikaa etsimään. Mä en tiedä, onko tää nyt halpa ja hyvä, mitä mä olen menossa katsomaan. Halpa se ainakin on siinä mielessä, että ei korkealta tippuisi. Ja se on, tätä asiaa mä olen itse asiassa miettinytkin aika paljon, että ostaako kallis vai halpa? Halvan kanssa ajelu tuolla Euroopassa, niin se ei ahista niin paljon, jos se hajoilee siellä, jos siinä ei tietysti ole rahaa niin paljon kiinni. Kestääkö ne kalliimmat sit yhtään sen paremmin? Sehän siinä on. Aika paljon tuolla on noita uusiakin autoja tien varressa ja korjaamoilla ja hinausautojen päällä, että ei se niinku sitä sano, että ehkä siinä todennäköisyys on parempi, että se uudempi kestää paremmin, mutta se budjetti, mikä mulla on käytettävänä, niin mä en kovin paljon uudempaa autoa saa. Se siinä on niinku se juttu. Et sit jos oikeesti puhuttais niinku uudemmista autoista, niin joutuis laittaa 10 tonneja lisää. Ja sehän ei niinku meikäläiselle käy. Ihan syystä, että ei ole rahaa laittaa niin paljon. Et sais jonkun 2010 tai semmosen, että kyllä mennään siinä enintään 2003, ihan enintään. Että kyllä se on, mun maksimibudjetti on niinku vuosilukuina puhuttaessa, niin siinä 97-2000 vuosimalli. Ja siinä hinnat pyörii sitten siinä 10 tonnin 9000-13 tonnia, sanotaanko näin. Ja se on aika paljon rahaa siinä mielessä, että mullahan oli 92 Hymeri, se vihreä, mikä sitten loppujen lopuksi hajosi sinne Espanjaan. Se nyt ei ehkä ollut edes sen Hymerin huonoutta tai Fiatin huonoutta, vaan ehkä se oli vaan niin kuin espanjalaisten mekaanikkojen niin kuin täyttä saamattomuutta, että se jäi sit sinne Espanjaan loppujen lopuksi. Olihan siinä kaikenlaista pientä muutakin, mutta jos nyt ajatellaan tätä asiaa niin, että 92 Hymeri Fiatin alustalla 2,5-litrainen turbodiisseli. Hyvä kone, niin kuin kaikki Fiatin koneet on hyviä, ei niissä Fiatin koneissa ei ole mitään ongelmaa. Joissain sitten varsinkin just noissa vanhemmissa on sitten se vaihelaatikko-ongelma vitosvaihteella. Sekään nyt ei ole mikään kovin suuri ongelma. Jos loota on ehjä eikä se ulisen, niin sittenhän se on ehjä. Ja ei se ajamalla rikki mene, että kyllä se menee käyttäjän piikkiin sitten, jos se loota on paskana.
Niin 92 Hymeri, niitä saa siihen 5 tonniin. Mä en nyt puhu mistään hintakupla-hinnoista, mitkä toi korona toi tullessaan ihan älyttömän hintakuplan noihin autoihin ja porukka luulee saavansa 10 tonnin jostain 92 asuntoautoista niin kuin edelleenkin ja noista itse tehdyistä autoista niin kuin, tolleen ihan taivais on nuo hinnat edelleen. Mut jos nyt todellisista hinnoista puhutaan, niin noi tollaset 92 oikeesti ihan hyvässä kunnossa olevat, niin ne on siinä 4 tonnia, 5 tonnia. Sitten jos mennään joku 5,5 tonniin, niin siellä on jo tosi hyviä. Ja ihan ehiä saa niinku 3 tonniinkin. Ja näin, että sit kun ajatellaan, jos nyt pyöristetään tälleen, että sanotaan vaikka, että 5 tonnia on 92 Fiat Hymeri, niin sitten sä laitat 5 vuotta lisää, tai vähennät 5 vuotta vuosimallista, että laitetaan, tai siis vähennät 5 vuotta siitä iästä, että sä saat 97, tai joku 8 vuotta uudempi, niin joku niinku 99-2000 vuosimalli. Se on silti 25 vuotta vanha auto. Se on ihan museokamaa jo sekin, vaikka se on sitä uudempaa koria. Mut hinta tuplaantuu, sit se onkin jo 10 tonnin se hinta. Niitä on 2,5 litrasia vielä siinä vuosimallissa, 97 se tolleen, mut sitten se muuttuu siihen 2.8 IDTD-koneeseen ennen kuin se sit muuttuu siihen 2.8 JTD-koneeseen, mikä on sit parempi kone vielä, että se on se sama, mikä mulla oli Ivekossakin esimerkiksi. Sofimin koneet, sama kuin Peugeot, Citroen, Fiat, Iveco. Mä saisin ehkä 2,5 litrasen TD-koneellisen uudempikorisen tai sitten sen 2.8 litrasen IDTD-koneellisen, mut tuplahinta. Onko se sen parempi? Se on 25 vuotta vanha auto silti. Ja sit se 92 Hymeri, niin se on sit sen 30 vuotta vanha. Ne on molemmat ihan yhtä Jeesuksen vanhoja autoja. Ja niillä on rullattu ihan saman verran, se on se 160 tonnia viiva 260 tonnia tai jotain semmoista, siltä väliltä se suurin piirtein aina on. Ihan sama onko se sitten se 92 tai 98 tai 2000 vuosimalli. Mistä siinä sit maksaa sen tuplahinnan? Niistä vähän pyöreämmistä keulan muodoista ja paremmista, tai mä siis tiedä onko se paremmat etuvalot, mutta niin eihän siinä, mitäs siinä nyt on? Tekniikka on suht samaa kuitenkin, ei siinä nyt ole suurtakaan eroa. Sähköosa on ehkä tullut vaan niin uudempi enemmän, mikä ei edes välttämättä ole mitenkään hyvä asia. Mä en niinku tiedä, että kannattaako oikeasti maksaa tuplahintaa. Katsiko maksaa 10 tonnia uudemmasta korista, jos 5 tonnilla saa 92 5 vuotta vanhemman vaikka. Tai 8 vuotta vanhemman. Onhan se 8 vuotta, mutta ihan samat viat voi olla. Se ei mitenkään tee siitä varmempaa siitä autosta, että se on 8 vuotta uudempi. Tai 5 vuotta uudempi. Se ei todellakaan tarkoita, että se kestäisi yhtään sen paremmin tai olisi yhtään sen kuivempi. Se ei niinku kerro siitä, niin miksi maksaa sitten ylimääräistä? Vanhan auton, siinä jää 5-6 tonnia tyyliin niinku rahaa taskuun, kun ostaa vanhemman auton. Sillä rahalla vaihtaa koneen, vaihtaa vaihelaatikon, vaihtaa kaikki laakerit, vaihtaa jarrupalat. Mitäs sinne sitten enää jää? Jouset voi vaihtaa, siis kaiken voi vaihtaa niinku tekniikan puolelta. Sillä 5-6 tonnilla, mikä siitä jää rahaa. No, sittenhän siitä vanhasta autosta tulee jo 10 tonnin autotyyliin, mutta niinku, sit siihen on kaikki vaihdettu. Ostat 10 tonnin auton, siitä voi hajota kone ihan samalla tavalla tai loota tai mitä tahansa. Jakohiina katkeaa ihan yllättäen, vaikka se olisi vaihdettu just. Ja kaikkea niinku, autokaupoissa mikään ei ole varmaa. Mä olin siihen mun 92 Hymeriin kuitenkin loppujen lopuksi ihan tyytyväinen. Vanha auto, kyllähän siinä menee, mitä siinä nyt meni, alapallonivelet ei tunnu kestävän yhtään, vaikka ostais heavy duty alapallonivelet, niin
Ei ne kertavuoteen saa olla niitä vaihtelemassa. Ja mitä siihen nyt tehtiin, en muista. Kyllähän siihen kaikenlaista tehtiin, mutta sanoisin, että kuitenkin ihan kuuluvaa osaa. Ihan samoja osia vaiheltiin siihen 92 hymeriin kuin mitä voisi olla se 97, 98, 2000 vuosimallinkin autoa joutuu vaihtelemaan aivan. Ei mitenkään sen erikoisempaa. Sitten jos sulla on joku 2010, 2015 ja maksat niinku jo monta 10 000 euroa enemmän, sellaista 40 tonnia makselet, niin ehkä sitten voi olla, että joku niinku todennäköisyys niinku sen kestämiselle on vähän parempi. Mut sehän se sit vituttais, kun siellä tulee vedet sisään jossain 40 tonnin autossa tai jakohihna katkeaa tai jotain, niin osta siihen sitten kone, niin se on monta tonnia. Tällaisia asioita mä oon tässä pähkäillyt ja olen menossa katsomaan tiettävästi 92. En nyt muista, onko 91, 92 vai 93. Veikkaisin, että se on 92. Mä nyt menen katsomaan ja mikä fiilis mulle sit tulee. Sen sais ilmeisesti ihan kohtuu hintaa, järkevään hintaan, että tää on tällainen sunnuntai-ajelu vaan niin kuin lähinnä ja menen nyt katsomaan, että missä hinnoissa me niin kuin pyöritään. Että halvalla mä voin sen ostaa, ajella tässä nyt kevään ja laitella sitten ja näin poispäin. Mulla on tossa kosteusmittari vittuille saa mukana. Että. Tosiaan jos te noit kosteusmittareita ootte miettinyt, niin esimerkiksi Biltemasta saa, oliko 69 €. Tää ei oo Biltemasta, tää on vastaava kuin Bilteman, mutta tää on K-raudan versio, siksi tää on täällä oranssin värinen. Biltemassa se on sellainen harmaa, mut ihan samanlainen muuten ja tää nimenomaan tää pallopää on tosi hyvä. Tällä pääsee nurkkiin ja ei tarvi työnnellä mitään typeriä piikkejä mihinkään sinne puihin ja tuhota tapetteja ja muuta. Toi ottaa siitä materiaalin pinnalta sen kosteuden erittäin hyvä. Sitten jos mittailette niin huomatkaa se, että toi ottaa kaikki, jos siellä on ruuveja esimerkiksi tai joku metallinen kisko menee siellä seinän sisällä ja ruuvit, niin se sitten huutaa märkää niiden ruuvien kohdalla. Et se ei tarkoita välttämättä märkää, vaan siellä voi olla ruuvi tai joku kisko. Et metalli, niin se ilmoittaa märkänä. Mut todella niinku helppo käyttöinen, helppo ymmärrettävä, ei tossa ole mitään, sen kun vetelee tälleen näin vaan. Se sitten sanoo, että kuivaa, riski tai märkä. Ja sit siinä pyörii numerot 0–100. Et 20–30 on kuivaa, sit 40–50–60 se alkaa olemaan, se on riski ja sit siitä ylöspäin niin on märkä. Metallit se ilmoittaa sit heti jo näin 70, 80, 90 tai jopa 100, että toi on kyllä hyvä niin. Ivecokin silloin kun jouduin rakentamaan sen toiseen kertaan sen Ivecon ja sinne tuli ne vedet sieltä vesitankista. Se yksi liitin vuoti lattialle vettä ja joudun purkamaan sen kokonaan ja kuivattelemaan. Niin tollasella samanlaisilla Bilteman versiolla niin kävin läpi kaikki ne systeemit siellä. Toki mä näin ne nyt jo ihan silmilläkin, kun mä olin purkanut ne systeemit sieltä, mä näin sen silmälläkin jo, mutta ihan siis niin kuin uteliaisuutta niin käytin mittaria silloin ja se oli niin kuin aivan hyvä, järkeen käypä ja näytti niin kuin oikein. Niitä lukemia ei kannata niin kuin tuijottaa siinä, että vaan sitä pitää niin kuin ajatella niin, että minkä verran se heittelee, pyöritäänkö nyt siellä 50
yläpuolella vai 50 alapuolella, niin kuin, että silleen suurin piirteiset lukemat, että ja sitten se kalibrointi pitää aina miettiä, että mihin ilmastoon sen kalibroi. Mut joo, tällaista. Katsotaan kuvailenko tuolla on, kun perille pääsen, kuvailenko autoa. Jos kaupat sovitaan, niin sitten mä näytän teille minkä auton mä ostin. Mutta katsotaan nyt.